Lehtisalo, 19 vuotta. Ja mulla on tässä nyt, olisikohan tää jo viides vuosi musaopistolla näissä klassisen laulun puolella. Ja nyt on tosiaan musaopiston haut auki. Ja sun kannattaa ehdottomasti kans hakea, jos yhtään siltä tuntuu. Mä oon saanut hirveesti apua täältä omaan laulutekniikkaan, lauluääneen ja hurahin kanssa tuohon klassiseen musiikkiin aivan kokonaan, mitä en olisi voinut silloin 5 vuotta sitten ajatellakaan. Eli tuu löytää se just sun oma juttus ja toteuttaa ittees tälleen niinku musiikkityylillä. Si pensa a tuo mano, che è la tua.